Et Altermanin maku on jotenkin tosi vaikea matkia. No kun olisi pakko pitää samoi farkkuja 2 päivää. Kelaa. Eikä saisi olla koko aikon instas. OMG. Siis kelaa nyt vielä. 2 päivää samat farkut. Ei saisi olla instas. Ja puhelimen näyttö olisi rikki. Oh, mä en niin kestäis. Mä en kestäis tuntiikaa. Otetaan selfie. Näin se on, tytöt. Alkuperäistä on vaikea matkia. Oikea Alterman.